pyytäisin tänne meidän panelistit istumaan paikoilleen. Luettelen teidät nimeltä. Projektikoordinaattori Hanna Ahola on missä? Sieltä hän tulee, kaikki aplodeeraa valtavasti. Näin. Tutkija Jouko Karjalainen, vapaasti voitte ottaa paikkanne. Terveyden ja hyvinvoinnin laitos, tervetuloa. Onko muuten oikein toiminnanjohtaja Pekka Matilainen? Viadia Pohjois-Savo. Kyllä. Joo, toiminnanjohtaja. Viadia Pohjois-Savo, tervetuloa. Professori Kati Närhi, Jyväskylän yliopisto, tervetuloa. Ylitarkastaja Hanna Liski-Vallentovic, sä olet siellä, työ- ja elinkeinoministeriöstä. Toiminnanjohtaja Elina Pajula, Pohjois-Karjalan sosiaaliturvayhdistys, tulee sieltä. Ja sitten tutkimusprofessori Jukka Vuori, Työterveyslaitos, tulee sieltä. Ja nyt mä asetun jonnekin. Niin, ja sitten meillä on täällä tämä THL:n aivan mahdottoman mukava mies, eli kehittämispäällikkö Ville Grönberg, joka on nyt tässä semmoinen viestin tuoja myöskin, eli sä välität kysymyksiä, siis twiitata voi myös. Et siis nythän kaikki te toivottavasti olette heti tässä paneelissa mukana myös käsi pystyssä kysymässä, kommentoimassa, osallistumassa. Mutta jos teihin iskee armoton ujous, niin tehkää se epäsosiaalisesti, eli twiittaamalla esimerkiksi. Ja myös ne, jotka ovat siellä ikään kuin verkon kautta meihin yhteydessä, niin teille sama juttu, että voitte lähettää tänne kysymyksiä ja kommentteja. Yritetään sitten Villen avulla niin kuin saada niitä esille myös tässä. No, kyllä, eli meilläkin on täällä tämmöinen sähköinen palvelu käytettävissä. Oli juurikin puhetta ja siinä Twitterissä on meillä tämmöinen hashtag osallisuusseminaaritunnus, millä sitten pääsee siihen käsiksi. Hashtag osallisuusseminaari on tämän meidän sähköisen Twitter-palvelun tunnus. Ja tosiaan yksi virkamies tarvitaan nyt vahtimaan sitten tätä tiliä, ja mä sieltä tämän keskustelun puitteissa sitten varmaan tulen nostamaan joitain asioita esille myös tuohon paneeliin. Mutta Maarit, ole hyvä. Joo, kiitos. No niin, täällä pannaan ensin heidät tämmöisiin nippusiteisiin, niin sitten päästään aloittamaan. Mä yritän katsoa, että missäs mä olisin, että mä en estäisi kenenkään näkyvyyttä, mutta en mä ihan teidän takaakaan voi vähän niin kuin gestapo kuulustella, että mä yritän nyt mennä sitten vaikka tänne. Mä oikeastaan haluaisin nyt aloittaa tämmöisellä pienellä yksin haastattelulla tämän paneelin, eli meillä on täällä tosiaan Viadiasta, joka tuli mainittua jo tuossa Juho Saaren esityksessäkin muutaman kerran, Pekka Matilainen paikalla. Käydään lyhyesti läpi se, että mitä sinä konkreettisesti teet, niin päästään ikään kuin heti alussa tähän konkretian tasolle. Eli sä teet Vapaakirkon vankityötä muun muassa. Joo, olen Suomen Vapaakirkon vankila- ja kriminaalityöstä vastaava henkilö. Joo. Ja sitten mikä on kaikkein kauheinta, on, että sulla on itsellä aika kova vankitausta. Joo, tavallaan, kyllä. Lisäksi uskottavuutta kentällä. Niin. Joo, just muistatko mitä sovitti, että kun jalka on kipsissä, niin keskustelin vähän asiakkaan kanssa. Kyllä. Ja väitetään niin, että pitkäaikaisvangin tai rosvo voi pelastaa jompi kumpi nainen tai Jumala. Sä kuulut siis siihen porukkaan, että sä oot kokenut herätyksen vankilassa ja lähtenyt sen kautta tälle tielle. Ja tosi hyvä vaimokin on kyllä taustalla. Jaa, että terveisiä koti, ettei se nyt ihan niin ja yksipuolista ole. Selvä. Sä teet siis töitä vankien kanssa. Mistä te löydätte vankit? Vankilasta. Siellä. Te käytte hakemassa ne siellä. Joo, me käyn vaan hakemassa vankit. Eli tosiaan, niin kuin Juho kuvasikin tuossa, niin meidän niistä osallistuvista lähimmäisistä, niin me poimimme asiakkaat leipäjonoista ja vankiloista. Mm. Eli meillä on Kuopion vankilassa kristillinen kuntoutusosasto, ja tuotamme Kuopion vankilalle avovankien päiväkuntoutuspalveluja. Eli meillä oli viime vuonna Pohjois-Savossa meidän toimipisteissä noin 160 ohjattavaa, joista 90 rikostaustaisia. Mm. 25 suunnilleen vapautui vankilasta meidän tuen avulla. Siihen sisältyy asunto, työtoiminta, ruoka-apua, vertaistukea. Meillä on sosiaalityöntekijä, sairaanhoitaja ja kaikki palvelut yhdeltä luukulta niin sanotusti. Mitä te vaaditte vastapalvelukseksi? Päihteettömyyttä, työaikojen kurinomaista noudattamista ja siinäpä ne. Kuinka moni keskeyttää, ei jaksa? Meillä on keskeyttäjiä
pudokkaita. Meillä on kartoitusjakso, joka on semmoinen 4-6 viikkoa, niin sinä aikana tippuu joitakin pois. Viime vuoden 160 ohjattavasta, jotka oli jollakin sopimuksella, niin tippui 8, joista palasi meille vuoden aikana takaisin 5. Eli siis aika hyvä onnistumisprosentti. Ja meillä on paljon osallistavan sosiaaliturvan porkkanoita. Mitä ne on, ne porkkanat? Meillä saa ilmaisen aamupalan, päiväruuan, iltapäiväkahvit ja vielä valvotusti ruokakassin tai pari viikoittain kotiin tuosta kaupan ylijäämäruuasta. Vertaistukea, autetaan kaikissa mahdollisissa asioissa. Ja toisaalta voin sanoa, että jos meidän kuntoutuja oikeasti haluaa, että asiat pannaan järjestykseen, niin meillä ei ole yhtään sellaista ongelmaa vielä tullut, jota ei ole saatu meidän hyvien viranomaisverkostojen tai muun tuen kautta järjestymään. Että kaikki on järjestynyt aina. Miten te saatte kunnat mukaan? Mikä se porkkana on, mikä kuntaa houkuttaa? Pitkäaikaistyöttömien vahva aktivointi työllisyyspolulle. Meillä rikostaustaisista miehistä toissa vuoden tilastoissa 81% ohjattiin työvoiman palveluihin meidän kautta, eli otettiin sieltä leipäjonoista, avoseuraamuksista, vankilasta vapautuvista. Isolla osalla oli karenssitausta, eli tämä vahva viranomaisvastaisuus tekee sen, että he kieltäytyvät näistä palveluista. Sitten kun ne on meillä kartoitusjaksolla ja lähdetään yhdessä viemään niitä asioita eteenpäin, niin se onnistuu melko hyvin. Mutta kunnille Kela-sakoista vapautuminen on yksi suurimmista houkuttimista. Miksi kannattaa teidän puoleen kääntyä? Joo, se on varmasti tärkeimpiä juttuja ehkä niin kuin taloudellisesta näkökulmasta. Ja tässä tullaan siihen surkeaan tilanteeseen, että kuntien sosiaalityön varat ja muut on niin pieniä, että se on meille tietysti hyvä asia, kun näin toimitaan, mutta toisaalta se ihminen unohtuu sitten ihan kokonaan, kun katsotaan aina näitä taloudellisia asioita ja tuloksellisuutta ja muuta. Että tässä on tämä kaksi puolta, hyvä ja huono puoli. Kuuden kuukauden tukityöllistäminen, tekeekö se näistä miehistä ikään kuin hyvä potentiaali avoimille työmarkkinoille? Kuuden vuoden tukityöllistäminen tekee. Se tekisi. Sanotaan, että kuuden kuukauden tukityöllistäminen on sellainen pintaraapasu. Että kyllä tässä on joutunut vuosien varrella luovimaan ja miettimään niitä keinoja, että minkälaisilla sopimuksilla, minkälaisilla malleilla saataisiin nämä ihmiset pysymään sillä polulla, jossa he kuitenkin pääasiassa edistyvät kaikissa asioissa. Onko työ silti avainsana kuntoutuksessa? Käsillä tekeminen, työ ja siihen osallistuminen ja omien vahvuuksien käyttäminen, siinä on ne ihan avainasiat. Eli tavallaan puhutaan tästä nykyisestä palkkatukimallista, jossa nimenomaan sosiaalista työtä tekevät järjestöt keksivät ihmisille uusia työtehtäviä. Että tekemään sellaista työtä, mitä ei muuten olisi, kun tämän ihmisen itse, hänelle rakennettu malli siitä työstä. Hänen vahvuuksia käytetään hyväksi, hänelle räätälöidään se työ. Ja sen ei tarvitse siltikään olla sellaista turhanaikaista työtä. Joo, se on nimenomaan, tuossa puhuttiin siitä, esimerkiksi sitä yhteisöä rakentavaa työtä. Meillä pääasiassa ne tehtävät perustuu toisten ihmisen auttamiseen, ruoka-aputyön pyörittämiseen, sosiaalisiin muuttoihin, kirpputoriin ja ylipäätään toisten auttamisen tekemiseen. Se on se tärkeimpiä motivaation lähteitä, kun ihminen saa auttaa toisia. Hyvä. Nyt kysyn panelisteilta sitten tähän samaan syssyyn semmoisen käsi ylös -kysymyksen. Eli kuinka moni teistä on sitä mieltä, että työ on sittenkin parasta sosiaaliturvaa ja siihen pitää pyrkiä? Käsi ylös. Jos siitä maksaa palkkaa. Se niin kuin, oliko nyt joku, joka ei nostanut kättä ylös? Mä nostan tällä puolitiina. Jos siitä maksetaan palkkaa. Ja TE-hallinnon edustajana on aika kummallista olla toista mieltä. Niin, mutta eikö se olisi aika hurjaa, jos olisitkin tässä? Joo, mutta se, että siihen tarvitaan paljon muutakin tueksi. Joo. Mitäs Kati Närhi sanoi? No mä sanoisin sen, että sit riippuu vähän siitä, että mitä se työ määritellään. Että että onko se sitä palkkatyötä vai onko se jotain niin kuin tällaista järkevää tekemistä. Tai että et tavallaan se, nämä avoimet työmarkkinat ei ole ehkä se, mihin tosiaan kaikki menee, vaan että se on jotain, että meidän pitäisi ehkä vähän niin kuin katsoa laajemmin sitä, että miten se työ määritellään. Mutta onko tämä kuntien tukityöllistäminen keino oikeasti ehkäistä syrjäytymistä? Mitä sanoo vaikkapa Jukka Vuori? No kyllä se varmaan on oikea keino myöskin. Mä toisin tästä, kun myöskin työterveyslaitosta edustan, niin toisin semmoisen, tai kaksi asiaa oikeastaan työhön liittyen, että
Ja yksi on se, että työhän on niin kuin eräänlainen lääke ja kuntouttaja myöskin, että työtä ei ehkä pitäisi ajatella tämmöisenä niin kuin velvollisuutena ainoastaan, vaan kyllä niin kuin jo ennen sotia, kun on tutkittu työttömyyttä, niin on käynyt hyvin selväksi siinä tutkimuksessa, että työ ylläpitää ihmisen niin kuin toimintakykyä jo sinänsä ja myöskin terveyttä monella tavalla. Että sitten huomataan työttömyystutkimuksessa, miten niin kuin tämmöinen osattomuus ikään kuin työn ulkopuolella johtaa sitten erilaisiin terveyden haittoihin. Ja sitten toinen semmoinen ehkä yleinen huomio sitten koskien Suomea on, että meillä jotenkin työ nähdään hyvin mustavalkoisesti, että ja myöskin ehkä terveisiä vähän työhallintoon, että minä muista, että työhallinnossa esimerkiksi hyvin, niin kuin, tai ei mielellään puhuta esimerkiksi masennuksesta. Mä luulen, että se on muuttunut. No ehkä se on muuttumassa, mutta että niin kuin terveyden liittyminen työhön on sellainen, joka on niin kuin hankala asia. Ja Suomessa ajatellaan jotenkin, että se, joka on työssä, se on niin kuin tämmöinen terve, niin kuin, ikään kuin tällainen, ja sitten sieltä niin kuin tiputaan. Sitten tiputaan ja niin kuin syrjäydetään. Mutta että miksi ei ole enemmän kirjoa tässä? Miksi niin kuin, että jos kysytään toista, oletko sinä työssä, niin se on hyvin vaikea kysymys itse asiassa, että jos ei ole selvästi työssä, se on sosiaalisesti hyvin leimaava. Mm. Mites Kati Närhi, muuten kun te olette siellä tutkinut näitä alle 30-vuotiaita nuoria syrjäytymisvaarassa olevia miehiä. Mä mietin, että onko tämä ajatus siitä työn parantavasta voimasta, niin onko se yhtä itsestäänselvää näille alle 30-vuotiaille, joilla ehkä ei ole ollenkaan kokemusta työelämästä? Mm. No kyllä, kun me on haastateltu näitä nuoria miehiä tosiaan, niin kyllähän heillä aika paljon samanlaiset unelmat on, tämmöiset hyvin keskiluokkaiset unelmat siitä työstä ja asunnosta ja kaikesta. Mutta että tavallaan, kun he peilaa niitä mahdollisuuksia, mitä heillä tällä hetkellä on työmarkkinoilla, niin se aiheuttaa tavallaan sitä ongelmaa siinä, että mikä se on se mahdollinen työ, minkä voi saada niillä markkinoilla, mitä on. Mitä sä ajattelet, mitä heille tämmöinen sosiaalinen osallisuus voisi tarkoittaa tämmöiselle porukalle? No tietenkin, jos ajatellaan ylipäänsä sosiaalista osallisuutta, niin kyllähän niin kuin tänään jo on kuultu, niin sehän tarkoittaa ikään kuin kuulumista johonkin yhteisöön. Ja tietenkin nämä vailla työtä ja vailla koulutusta olevat nuoret miehet lähinnä, joita me on haastateltu, niin he tietysti aika pitkälle kokee tällä nykyisellä politiikalla sen, että he ei kuulu. Heille ei kuulu nämä, niin kuin tavallaan nämä keskiluokkaiset unelmat. Ja siinä mielessä se osallisuus näyttäytyy ehkä enemmän tämmöisellä niin kuin velvollisuutena ikään kuin oikeutena olla osa yhteisöä tai yhteiskuntaa. Ylipäänsä tältä porukalta voisi tässä kysyä, että jos te ajattelette nyt tätä ESR-hanketta ja ikään kuin niitä kohteita, kenen teidän mielestänne, ketä te haluaisitte nähdä ikään kuin tässä sosiaalinen osallisuushankkeissa, niin ne ihmiset tai ryhmät, joille erityisesti haluaisitte suunnata sitä tukea? Kädet pystyy vaan, tai saatte huutaa yhteen ääneen. Ketkä on semmoisia sosiaalisesti osattomimpia ihmisiä, joita te haluaisitte, että nyt tämä porukka lähtisi tukemaan? No niin, kai siitä vaan. Jokainen saakoon ääni. Ensin kommentoin tätä kuntien tukityöllistämistä. Jos sillä tarkoitetaan kuntouttavaa työtoimintaa, niin se on erittäin pulmallinen järjestelmä. Se käytännössä johtaa ei suinkaan avoimien työmarkkinoiden suuntaan, vaan uuteen kuntouttavan työtoiminnan jaksoon. Et se on niinku asia, johon kyllä pitäisi ankarasti puuttua. Ja se insentiivi, mikä julkinen valta, eli valtio on rakentanut kuntien suuntaan tällä työmarkkinatuen kuntaosuudella, niin on virheellinen. Se johtaa niin kuin väärällä. Onko muuten Pekka samaa mieltä? Onko kuntouttava työtoiminta no on virheellinen? Sitten on paikkoja, jossa sitä tehdään tolkullisesti, niin kuin Viadia, joka sattuu olemaan myös osallistuva sosiaaliturva hankkeen yksi pilottipaikkakunnista tai piloteista. Sitä tehdään siellä ihan tolkullisesti, sen tiedän, mutta joka paikassa ei suinkaan tehdä. Ja kunnat tarjoaa myös ihan työsuhteisia, niin sanottua palkkatuettua työtä. Joo, no sitten on palkkatukityöt, joiden ongelmiin tässä jo itse asiassa aikaisemmassa keskustelussa tultiinkin, miten taas kerran niin sitten ohjeet on johtanut ihan kummallisiin käytäntöihin, mutta osallisuuteen
niin kuin ihmiset, joilla olisi tarvetta parantaa osallisuuttaan yhteiskuntaan, on hirveän moninaiset ryhmät, mutta nyt kun tässä tämä työ on kaikkia ei ehkä tässäkään hankkeessa ehditä auttaa. No ei varmaankaan, niin kyllä varmaan pitkäaikaistyöttömät on ainakin sellainen joukko, jota olisi syytä valita mukaan, mutta myös niin, että heidän tulisi itse asettua valittavaksi. Eli se ei voi olla sellainen niin kuin tuutti, mihin heitä yritetään työntää, vaan lähteä siitä heidän omasta valinnastaan myös. Sitten siellä huono-osaisissa, esimerkiksi leipäjonon asiakkaissa ja rikostaustaisissa, mitä meillä paljon on, niin on sellainen porukka tietty siellä sisällä, joka ei saa palveluita mistä, tai eivät itse halua niitä ottaa vastaan. Ja tavallaan se on nyt sote-uudistusta ja on vaikka minkälaista, ja kunnat on hyvin tyytyväisiä ja valtion tahot siihen, että nyt on sellainen paketti, että tämä nyt, tällä ratkaistaan ne ongelmat. Mutta sitten on jonkunmoinen joukko, Juho varmaan osaa sanoa prosentinkin paljonko sitä meistä suomalaisista on, jotka eivät tartu tai joille ei nämä palvelut tartu. Eli tavallaan jäädään sen ulkopuolelle omista syistä tai jostakin muista syistä ja näitä ihmisiä me kohtaamme. Ja silloin se semmoinen ehkä vertaistuellinen kohtaaminen niin kuin samalta tasolta niin avaa sen jutun, että he tuen avulla voivat saada niitä palveluja. Miten näitä ihmisiä niin kuin ylipäänsä voi kohdata, jos he eivät halua tulla kohdatuiksi? He eivät halua niin sanotusti hakea apua. No, tarkoitan sillä, että ei haluta hakea, niin puhutaan silloin niin kuin julkishallinnon tarjoamista palveluista. Ja sitten me ehkä tämmöisenä vertaistuellisena toimijana niin saadaankin heidät mukaan. Eli sä uskot muuten vertaistukea lujasti? Lujasti. Uskotko muukin porukka täällä? Juu. Jukka? Kyllä uskon hyvin, hyvin lujasti, ja musta sitä on käytetty niin kuin liian vähän hyödyksi yleensäkin palvelujärjestelmissä. Se ei ole kovin monimutkaista. Se ei ole monimutkaista, ja sanotaan, että se ei siis ihmisellä on jotenkin käsitys A-kerhoista ja jostain ehkä tämmöisestä. Mutta että nythän sosiaalisen median mukana on myöskin tullut niin kuin verkkoon hyvin paljon vertaisryhmiä. Että miksei sitten järjestetä myöskin niin kuin toiminnallisesti ihan niin kuin palvelujärjestelmien puolesta enemmän tämmöisiä. Että se on hyvin, sillä on hyvin, hyvin voimallinen vaikutus sen takia, että ihmiset kyllä, jos ne kuuntelee esimerkiksi Juho Saarta tai muita professoreita, niin kuin jotka esiintyy jossain lavalla, ne ajattelee, että hän on varmaan oikeassa ja hän tietää asiat, mutta että meillä tehdään niin kuin asiat toisin, että meillä on toinen tapa toimia. Mutta kun joku kaveri sanoo, että hei, että mä kokeilin niin kuin tätä ja tätä juttua ja se toimii ihan hyvin, niin se tulee heti käyttöön ja siinä on heti ymmärrys, että miten siitä lähdetään eteenpäin. Et vertaisryhmissä voidaan tuoda myöskin sitä, niin kuin, että tämmöisillä strukturoiduilla vertaisryhmillä voidaan tuoda tavallaan sitä niin sanottua tieteellistä tietoa ihmisten käytäntöihin. Se on erittäin tehokas keino siihen. Sano nyt samalla, kun olet äänessä, niin mikä se olisi se sun porukkas, johon sä No me ollaan tutkittu tällaisia vertaisryhmiä jo 90-luvun. Mutta siis tarkoitan tämä hankkeessa, ESR-hankkeessa. Ei. No, siis minä en ole mukana ESR-hankkeessa, niin, tässä ESR-hankkeessa. Mutta sä saat nyt näille sanoa, että mitä niiden pitää tehdä. Eli lisää vertaisryhmiä hyvänen aika. Ja sitten toinen asia, mikä kun näistä porukoista oli puhe, niin mä niin kuin yleisesti tuli mieleen, siis osatyökykyiset. Eli monilla ihmisillähän on niin kuin joku ala tai osa toimintakykyä, jolla he voi osallistua työelämään. Tämä on ainoa ongelma on sit se, että meillä ei ole tähän niin kuin hyvin joustavia järjestelmiä, että meillä on hyvin tämmöinen mustavalkoinen työkulttuuri. Mutta että se olisi tietysti semmoinen alue, mitä nämä oli erinomaisia esimerkkejä tämä mikä aikaisemmin oli tämä ravintola ja tässä on ollut muitakin viittauksia ja tämän tyyppisiä. Elina. Joo, olisi paljon kommentoitavaa, mutta mä kommentoin nyt tähän vertais. Selvä. Joo, koska järjestöihmisenä niin kaikki järjestökentän toimijathan tietää, miten paljon vertaistoimintaa meillä on ja miten paljon sitä on kehitetty. Ja en sano, etteikö sitä tarvitsisi lisää, että meidän pitäisi ylipäätään kehittää semmoista toimintaa, joka madaltaisi
niin paljon kynnyksiä, että ne ihmiset, jotka kokee tätä osattomuutta ja jotka ei pääse tähänkään ESR-polkuun sosiaalisen osallisuuden näkökulmasta, koska heillä ei sitä työpolkua löydy, että he pääsisivät tähän mukaan. Mutta minä näen tässä tämmöisen ison palvelujärjestelmän kehittämishaasteen sitä kautta, että me esimerkiksi tehtiin meillä vaikka Pohjois-Karjalassa muutama vuosi sitten semmoinen vertaistoiminnan opas, mihin koottiin kaikki alueen vertaistoiminnan toimintaa tarjoavat tahot ja sitä on päivitetty vuosittain. Ja siitä on tiedotettu ihan valtavasti ja meillä meni ihmiset terveyskeskuksiin sen oppaan kanssa perusterveydenhuollon ammattilaisille niin kuin esittelen sitä. Ja niin kuin, terveyskeskuksen jälkeen ihmiset sanoo, että tämmöistäkö on olemassa, tämähän on hienoa, että tarjotaanko ihmisille tämmöistä. Ja itse kun olen tosi pitkään järjestökentällä tehnyt töitä, niin ajattelin, että mikä meillä menee vikaan, jos meidän ammattilaiset eivät tiedä, saa tietoa siitä mitä kentällä tapahtuu, vaikka siitä on tiedotettu koko ajan. No mikä menee? Joo, se on. Siis okay. Eikö ihmiset jaksa lukea, kato enää viestejä, tai, kun niitä tulee niin kyllä runsaasti? Nyt kun itse on tässä ollut, kun mehän tuolla Pohjois-Karjalassa innokkaasti rakennetaan tätä Siun sotea näistä niin kuin sote-uudistusten uudistuksista huolimatta, niin se mitä on tehty nyt paljon, niin muun muassa ammattilaiset, meillä on 300 ammattilaista, pohtinut työryhmissä, että mitä heidän pitäisi muuttaa, jotta asettunut asukkaiden asemaan, että miten heidän pitäisi tehdä niin kuin toisin, että niin kuin palvelut saataisiin paremmin, ja sitten löytäneet tosi paljon esimerkiksi just niin kuin tietoon perustuvia uusia ratkaisuja, ja kun nämä, niin kuin, he on nämä ongelmat kerännyt, joita on sitten niin kuin satoja koko meidän palvelujärjestelmän näkökulmasta, he on myös todennut, että he pystyvät korjaamaan nämä ilman sote-uudistusta, että nämä niin kuin hirveän moni niin kuin kiinnittyy siihen, että miten ihmisiä kohdataan ja miten näistä asioista viestitään, mutta kyllä tässä niin kuin itse ajattelen niin, että kun sain puheenvuoron, niin en osaa lopettaa, niin Karjalan likkoja, niin. niin ajattelen niin, että kyllähän meidän niin kuin on hyvinvointivaltion kannattaja, meillä on tosi hyviä ammattilaisia julkisella sektorilla, mutta ei meillä ole siltikään riittävästi tietoa, mitä tapahtuu tuolla kansalaisyhteiskunnan puolella ja minkälaisiin asioihin ihmisiä voisi ohjata, että he tulisivat autetuksi, pystyisivät auttamaan itseään ja rakentamaan niin kuin yhteisiä asioita, jotta he sitten eivät kuormittaisi niin kuin samalla tavalla palveluja. Sitten tästä puhutaan koko ajan, mutta semmoiset tietyt väylät. Täytyy vielä rakentaa uusiksi. Tässä vaiheessa mä muistutan teille just, että kysymyksiä saa esittää. Eli vaikka olen selinteihin, niin käännyn aina välillä. Täällä yksi kysymys, missä mikrofoni? Ja meillä on tässä nyt tämä kierros vielä. Jos odotat sen aikaa, niin kertokaa vielä lyhyesti ihan se alkuperäiseen kysymykseen vastaus. Onko teillä mielessä joku sellainen yhteisö tai porukka, jonka erityisesti tämä pöydän tämä pää, joka teidän mielestänne ehdottomasti pitäisi hankkeissa olla mukana. Mä voisin tähän todeta, mä ajattelen samalla tavalla kuin Pekka tästä, että meillä on joukko ihmisiä, jotka on selvästi jääneet palvelujen ulkopuolelle. Ei pelkästään niin, että siellä olisi tavallaan pelätty hakeutua palveluiden piiriin tai olisi semmoista osaamattomuutta, ettei sinne mennä, mutta ihan palvelurakenteissa ja yksittäisissä palvelukontakteissa suljetaan pois palveluista. Ja tämmöinen osallisuus, mitä me tuotetaan ammattilaisina ja viranomaisina, niin olisi varmaan niin kuin vähintään semmoinen, mikä täytyisi purkaa pois. Hyvä. Kati, onko sulla vielä, paitsi ne alle 30-vuotiaat nuoret miehet, niin... No ei, mulla on vähän pidempi vastaus. Että anna tulla. Okay. Ei kun oikeasti, mä ajattelen näin, että mulla ei ole tosiaan nyt sanoa sitä tiettyä ihmisryhmää, mutta että tavallaan ehkä liittyen vähän tähän osallisuuden käsitteeseen, niin tavallaan se osallisuus, osallistuminen ja osallistaminen, että me kuitenkin, niin kuin jos hanketyöntekijöitä täällä on paikalla, niin että me tavallaan niissä tavoitteissa, mitä niihin hankkeisiin sitten luodaan, niin me ollaan tietoisia näiden eri käsitteiden niin kuin
merkityksistä, että osallistaminenhan on sitä, että me ikään kuin ylhäältä alaspäin sanotaan, että tämä on se osallistuminen ja myös se osallistumisen alue määritellään. Eli tavallaan tämmöinen niin kuin enemmän, että jos mitä tahansa siinä hankkeessa tekee, niin ottaisiin kuitenkin nämä asiakkaat tai asukkaat tai kansalaiset mukaan ikään kuin nämä kohderyhmä määrittelemään ja suunnittelemaan sitä, että missä he on osallisia. Että se on mun mielestä ehkä se, mitä mä halusin tässä vaiheessa sanoa. Otetaan nyt tässä välissä vielä tuo Hanna ja sitten saat kommentin, vai liittyykö se suoraan nyt tähän? Maltat odottaa. Maltat odottaa hetken aikaa. Joo, ole hyvä. Kiitos. Pitkäaikaistyöttömät, mutta kun se on heterogeeninen porukka, eli siellä on, pitäisi sitten, kun te kohtaatte erilaisia, ja mikä tässä on tullut jo, mä komppaan täysin, että kohdataan erilaisissa toimissa ja toiminnoissa, ja sieltä sitten rakentaa sitä siltaa sinne työkkäriinpäin, jossa oikeasti on hyvä lainsäädäntö ja hyvät palvelut, vaikka se vähän takkua välillä se toimeenpano, niin tämän yhteistyön rakentaminen, mutta että pitkäaikaistyöttömistä sieltä palvelutarpeiden perusteella, mitä nousee, ne hyvät työkkärin palvelut ei pysty vastaamaan kaikkiin niihin tarpeisiin, eli me tarvitaan ihan ehdottomasti työvoimapalveluissa myös sit yhteistyökumppaneita. Ja nyt Jouko kommentoi. Joo, kaksi pointtia, ei kolmea. Ensinnäkin tässä koko ajan, kun puhutaan osallisuudesta, niin kulkee mukana ajatus siitä yhteisöön kuulumisesta. Ja nämä esimerkit tietenkin ovat olleet positiiviset yhteisöön niin kuulumiseen. Sitten olemassa, kun tämän Jukan puheenvuoro tuossa kuuntelin, niin olisi voinut pienen niin lisukkeen laittaa siihen sun hyvään juttuun. Se olisi ollut jotain muuta kuin se olisi ollut hyvää kamaa. Joka johtaa jo sitten niinku ajatukset niin tuhoaviin ja ei-ihmisiä kannatteleviin yhteisöihin, johon kuitenkin kuulutaan silloin, kun ei kuuluta mihinkään. Muun Pekka toki tuntee ne yhteisöt paljon paremmin kuin minä. Ja tästä tullaan väistämättä sitten siihen ryhmään, jota tässä nyt ei ole mainittu, joka nyt on ehkä kaikkein eniten ulkopuolinen, on maahanmuuttajat. Ja siellä varsinkin nuoret. Juho tuossa esityksessään voimakkaasti puhuu tästä pitkäaikaisasunnottomuuden vähentämisohjelmasta, niin se asiassa nopeimmin kasvava asunnottomien ryhmä on maahanmuuttajanuoret. Ja sen nyt haluan tähän erikseen nostaa. Kävin eilen Itiksellä kuvaushommissa ja mietin, että täällä avautuu toinen maailma. Mm. Siellä avautuu toinen maailma, kyllä. Nyt niitä kysymyksiä. Lienee päällä. Ei ole. Onko siellä pohjassa semmoinen joku nappula, jota painetaan? Ohjaamo. No niin, ohjaamo toimii. Hyvä. Petteri Orat Kiipula-säätiöstä ammatillista kuntoutusta, mutta myöskin ammatillista erityisopetusta hyvin monessa muodossa. Ja kun tämä nyt näyttää vähän siltä, että on niinku TEMin ja STM:n kinkerit, niin ajattelin tämän OKM:nkin tähän sitten nostaa vielä muutamalla kysymyksellä sekaan. Että mehän tehdään paljon... No jaa, mä mietin sitä, että missä vaiheessa kuntoutuminen, niin kuin tuossa on tullut, että kuntouttua työtoiminta johtaa usein tämmöisen oravan pyörään, että missä vaiheessa kuntoutuminen tai kuntouttaminen loppuu ja elämä alkaa, ja missä vaiheessa pitäisi tulla tämmöisen koulutuksen näkökulma siihen, siis mietitään yhteiskunnallisesti, niin kuitenkin tämä koulutus ja opetus on aikamoinen sektori, sille syydetään hyvin paljon rahaa, ja sillä on hyvin paljon mahdollisuuksia tehdä erilaisia asioita. Onko se mukana vai ei, se on sitten toinen kysymys, tekeekö se oikeita asioita vai ei, niin sekin on hyvä kysymys. Mutta myöskin se, että jos aiotaan päästä niin kuin eteenpäin sieltä jostain tuhoavammasta yhteisöstä tai ei niin hyvästä yhteisöstä, niin yksi tie, mekanismihan sille voi olla se osaamisen lisääminen, se voi olla jollain tapaa vaikuttava asia, kun mennään johonkin työyhteisöön ja puhutaan siellä, että päästäänkö mukaan tekemään jotakin. Ja mehän on tehty hyvin erilaisten kohderyhmien kanssa töitä, muun muassa vankien kanssa, ja tämä on ollut yksi semmoinen hyvä portti. Niin kysymys ehkä on se, että kun te mietitte tätä kumppanuutta, mihin tässä viitattiin, niin missä vaiheessa ja minkälaisena te näette, että sitten koulutuksellisten asioiden pitäisi tulla mukaan? Otetaan, joo, Pekka, vaikka sovitaan niitä kaikkia, ei päästetä ääneen jokaiseen kysymykseen, mutta nopeammin. Joo, Pekka. Meillä päättyi vuodenvaihteessa sellainen vakaa-hanke, parivuotinen ESR-hanke, aikuisen opiskelun tukihanke. Ja siellä meidän sosiaalityöntekijä kehitti ja veti sellaista yhteistoimintamallia Savon ammatti- ja aikuisopiston kanssa. Meillä haasteellisesta kohderyhmästä 22 henkilöä aloitti opiskelun, joista taisi noin puolet jatkaa vielä opiskelua tai on valmistunut. Ja siellä muun muassa... Kolme kokemusasiantuntijaa valmistui päihdetyön ammattitutkinnosta ja on meillä nyt palkattuna ohjaajana kaikki.
Tämä jatkopolkuajattelu tavallaan meidän kuntouttavasta työtoiminnasta eteenpäin, niin se on haaste silloin, kun puhutaan sellaisista ihmisistä, jotka jää osallisuuden ulkopuolelle meidän kaltaisten toimijoiden jälkeen. Eli tavallaan ei tulla valituksi aikuisopintoihin, ei päästä avoimille työmarkkinoille kovinkaan helposti, koulutus puuttuu, persoonat, rikostausta, monet muut asiat on. Ja tämä on sellainen kuoppa, mikä pitäisi saada ylitettyä jonkun sillan kautta. Ja sitä ollaan tässä varikkohankkeessa nyt vahvasti kehittämässä, sitä jatkokumppanuutta eteenpäin. Meillä se tarkoittaa, me ollaan tavallaan se, voisiko se sanoa, se kaikista heikoimpi osasten kuntouttava paikka. Ja tavallaan meillä on niitä muita välityömarkkinapaikkoja, jotka on meidän jatkopolkuja pääasiallisesti. Opiskelu on toinen tärkeä, ja sitä meillä on osattu nyt jo ottaa huomioon tässä varikkohankkeessa aika vahvasti. Mutta ihmisellä on perustarpeita. Koti, vaatteet ja ruoka. Ja jos nämä joku näistä tai kaikki tai osa puuttuu, niin ihan turha on lähteä ohjaamaan vielä eteenpäin. Et ensin pitää saada asiat kuntoon, että jatkopolku voi olla mahdollista. Mä en malta olla tähän väliin vielä jatkamatta, Pekka, sun kanssa sitä, että juuri kun meillä on sellainen ajatus, hyvä ajatus, että me tarjoamme palveluja. Sun kaverithan ei niin kuin lähde palvelujärjestelmästä hakemaan omin toimiin. Aika harvoin. Mikä on se jotenkin se ratkaiseva tila, mikä siellä päässä tai sydämessä, missä sen onkaan, pitää sillä kaverilla tapahtua, että hän ottaa sen koulutuksen vastaan? Että kutsut sä sitä itse täksi kuuluisaksi voimaantumiseksi? Ajatteleksä, että se on se teidän ensisijainen tehtävä? Että ensin pitää saada kaverit, jotka on vissiin aika voimakkaita kyllä muutenkin, niin voimaannutettua. Vastaan silleen vähän syvällisemmin tähän, että tämä lähtee jostakin. Niin. Mutta silloin kun ihminen, joka ei ole koskaan ollut missään tärkeä, häntä ei ole tarvittu, hän on itse kokenut ja kaikki muutkin on kokenut, että on tämmöinen tilanne, niin huomaa, että minusta ollaan riippuvaisia, minä olen tärkeä. Tarkoitan nyt sitä meidän työtehtäviä, että meillä ei ole tuotantolaitoksia, vaan me autamme toisia. Mm. Ja kun henkilö huomaa, että minä olenkin se, joka auttaa toisia, niin se on yksi tärkeä asia. Mm. Ja sitten kun minä olen tämmöinen yhteiskunnallinen anarkisti ja haluan sanoa semmoisen, en tuossa saako julkisesti nykyisin enää edes puhua, mutta me koemme, että me rakastamme niitä autettavia ihmisiä. Mm. Ja kun he huomaavat sen, että se tilanne on tämmöinen, niin he jotenkin kokevat sitä kautta usein sen mahdollisuuden, että minäkin haluan mennä eteenpäin. Että ihminen ei voi muuttua, jos ei rakenneta sellaista alustaa, jossa muutos on mahdollista. Niin kun mä mietin tätä palvelujen kohtaamattomuutta, että onko se jotenkin takana se, että meidän on vähän ollut vaikea ehkä itse kunkin koulutuksenkin takia hyväksyä sitä, että siis paitsi että sitä palvelua pitää tarjota, niin sit pitäisi jollain tavalla olla oikeasti sitä henkeäkin rakentamassa. Niin kuin ihan psykologian tasolla. Siis istua, kuunnella, ikään kuin vahvistaa sen ihmisen toimintakykyä sitä kautta. Ja meillä on asiakkaita, jotka on joka kuukausi harkinnanvaraisen toimeentulon tuen piirissä, mutta eivät ole yli vuoteen tavannut omaa sosiaalityöntekijää. Mm. Jonkun tahon on kuunneltava. Mm. Jonkun tahon on tavallaan otettava niin kuin hänet tosissaan ja oltava kiinnostunut hänestä. Mm. No kuka se näissä vähenevien resurssien maailmassa voisi olla? Kellä siihen mahtaisi tuki riittää aikaa? No niin, nyt okei, aloitetaan. Sinulle ekkuna, niin ole hyvä. Eli siis joo. Hanna. Joo. Niin me kysyttiin, mä tuun Kaste-hankkeesta Turusta, niin asiakkailta tätä, että mitä he toivovat, ja tämä liittyy nyt myös tähän kysymykseenkin. Niin tämä oli nimenomaan se, että joku pysähtyisi ja kuuntelisi ja niin kuin olisi rauhassa mun kanssa, niin mä saisin tämän asian selvittää. Että ne kaikki 100 kontaktia, mikä siellä oli ollut 45 minuuttia vuosien aikana, niin ne olisi ollut jotain muuta kuin sitä, vaikka siihen oli käytetty sitä aikaa. Nyt sitten tästä koulutuksesta ja verkostoista, niin esitettiin myöskin asiakkaille, oltiin tämmöisessä päivätoimintakeskuksessa, niin meidän mallia. Et meillä on tämmöinen verkostotyön malli, että järjestetään tiimi, mihin tulee lääkäriä, sosiaalityöntekijät, TEMin edustajat ja niin edespäin. Ja siellä vähän niin kuin hartiat lähti menemään lysyyn ja semmoinen
mä en ehkä ihan suoraan lainaa, mitä sieltä tuli. Että tavallaan se, että okei, hyvä, että te teette yhdessä, ja kyllä mä tarviin, mutta niin kuin alkoi vähän pelottaa, että laitetaanko mut nyt pyörimään tämmöiseen tiimiin. Eli siis vastaus siihen oli se, että semmoinen oikea-aikaisuus. Eli uskalletaan kuunnella sitä ihmistä ja katsoa, että mikä se hänen ajankohtainen toimintakykynsä on, että onko nyt se hetki, kun ruvetaan niin kuin voimallisesti kokoamaan niitä palveluita. Että se asia ei ole niin yksinkertainen, että me tuodaan niin kuin iso palveluvalikko, mikä sitten itse asiassa näyttäytyy todellisesta ruohonjuuritasolle, että ei semmoista olekaan semmoista palveluvalikkoa just näille ihmisille. Mutta jaksetaan olla ja kuunnella ja miettiä sitä, että mikä nyt on se oikea tavoite. Ja sitten mä vielä sen verran jatkan, että meidän ei tarvi useinkaan kauhean voimallisesti työntekijöinä, mä lähden nyt sieltä jotenkin ruohonjuuritasolle, itse sosiaalityöntekijänä ajattelen, että tuoda esiin sitä, että pitäisiköhän töihin ehkä mennä. Että kyllä se on ihan semmoinen normaalin elämän unelma valtaosalla, myös huono-osaisista asiakkaista. Ja haluaisiko Jukka vielä tähän? No oikeastaan tuossa kuulinkin, sä sanoit jo vertaistuki tuossa, mutta mulle tuli myös mieleen, että itse asiassa niin vertaisryhmiin pystytään rakentamaan hyvin niin kuin tämmöinen... Kuunteluverkosto. Ei kuuntelu, vaan niin kuin hyvin tämmöinen tukeva... Niin kuin sosiaalisesti tukeva ilmapiiri, siihen on ihan tiettyjä tekniikoita, millä se saadaan aikaan, jolloin ihmiset on niin kuin semmoisessa tilanteessa, että ne tuntee olonsa turvalliseksi ja avautuu niistä asioista keskustelemaan. Ja sinne voidaan myöskin, on tekniikoita, millä sinne tuodaan tietynlaiset niin kuin aihepiirit keskusteluun ja myöskin millä niihin saadaan tietynlaisia ratkaisuja. Siis että niin, että ihmiset niin kun näkee sen oman tilanteensa tai niitä uusia mahdollisuuksia siinä oman tilanteessa osaa edetä. Nyt te olette puhunut toistaiseksi tarpeeksi. Täällä on hirveästi jo käsiä ylhäällä ja paljon kysymyksiä. Aloitettaisiko hänestä ja sitten Ville välittää meille myös sieltä kysymyksen, mutta otetaan yksi kysymys tuolta vielä. Ole hyvä. Tiina Loppalainen. Nouskaa muuten ylös, niin oikein nähdään koko vartalo kuvassa. Kiitos, oikein hyvä. Minun on vähän vaikea nousta ylös, niin tässä on hyvä komento. Tiina Loppalainen, Invalidiliitosta. Osuiko just tällä tavalla tämä? Katos vaan. Joo, mutta tästä päästään... Nousepa nyt sitten istuupas takaisin. Niin. Joo, kiitos paljon. Tästä päästään hyvään niin kuin aiheeseen siitä, että tämä ruma sana vammaisuus, joka tässä kiertää kuin kissa kuumaa puuroa, mutta pitäisikin puhua uusista käsitteistä, koska tämä eletään niin suurten muutosten ympäröimänä. Siis tässä elinkeinon rakenteen muutoksessa on tapahtunut se työkyvyn vaatimusten muutos, että ei enää tarvitakaan tietoyhteiskunnassa fyysisiä lihaksia, vaan kielitaitoa ja ATK-osaamista ja ihan erilaiset vaatimukset, jotka... Niin kun, kulttuurisesti vaatii erilaista sosiaalistamista ihmisiä uudelleen orientoitumaan ja asennoitumaan siihen työkykyyn uudella tavalla, mutta että meillä on vanhat kulttuuriset käsitteet, ihmiset, jotka on sosiaalistettu työkyvyttömiksi, taikka työnantajien asenteet, että eihän vammaisista ole mihinkään, ja palvelujärjestelmät, juuri tätä mustavalkoisuutta, että laitetaan työkyvyttömyyseläkkeelle, joka ei mahdollista sitä palkan ja toimeentulon yhteensovittamista, ja että lyödään ulos koulutusjärjestelmistä työllisyys- ja ammatillisen kuntoutuksen palveluista. Että tässä keskustelusta on tullut tosi hyviä palikoita, mitä tarvitaan palvelujärjestelmän joustavoittamista, kehittämistä, mutta myös tätä kokemustiedon mukaan ottamista, ja oikeasti uuden identiteetin rakentamista ihmisille tässä muuttuvassa hullunmylly-maailmassa, missä elämme. Ihan sellainen jatkokysymys, että koetko sä mitenkään kiusallisessa sitä, että jos niin kuin vammaisuuden alla kaikki ihmiset ikään kuin nähdään tietyllä tavalla, että he on sitten niin kuin niitä samoja, kun he kaikki jakavat tämän yhden ominaisuuden? Se on juuri ongelma, että tämmöisen yhden kategorian alle laitetaan niin paljon erilaisia ihmisiä, että kaikki poikkeavat eri tavalla sitä normista, että oikeasti pitäisi lähteä niistä voimavarojen ja osaamisen huomioimisesta, eikä vaan medikalisoida kaikkia yksilöllisiksi ongelmiksi.
Eli kokemusasiantuntijoita ehdottomasti siis hankkeisiin varmaan mukaan ja heidän ääni kuulumaan. Ville. Joo, eli itse asiassa ihan samasta asiasta myös täällä Twitterin puolella oli kommenttia, että mikä on kokemusasiantuntijoiden merkitys silloin, kun otetaan sosiaalista osallisuutta käytäntöön. Nyt se on niin kuin tullut kysymyksenä ja sitten täällä on oltu tyytyväisiä siihen, että vertaisryhmistä on puhuttu paljon ja niiden merkityksestä, mutta sitten toisaalta samalla vähän ihmetelty sitä, että miksi niitä ei käytetä enempää ja myös kaivattu niin kuin ehkä konkreettisia esimerkkejä, että mitä hyviä vertaisryhmiä on ollut, kun niistä on puhuttu. Että oikeastaan tämmöiset sitten olivat Pekka, sulla nämä, hyvä nämä esimerkki niin hyvästä vertaisryhmästä. Jos tulee vielä Ville lisää, niin otetaan vielä muita. Joo, ole hyvä. Useinhan käy niin, että vertaistuki mielletään puuhasteluksi. Että sitä ei ehkä sit tuolla julkisella puolella oteta kovinkaan vakavasti. Kyllä minä olen ainakin törmännyt siihen. Mm. Että kunhan siellä rupattelevat. Niin, että se on enemmän sitten tämmöisiä tukiryhmiä. Mutta meillä on lähdetty niinku siitä toisinpäin ajattelemaan. Meillä on 25 palkattua työntekijää, joista minä taidan olla ainut, kellä ei ole alalle soveltuvaa koulutusta. Mm. Ehkä elämänkoulua, mutta ei tätä varsinaista akateemista. Ja meillä on tällä hetkellä 4 kokemusasiantuntijaa, joista 3 on tosiaan opiskellut päihdetyön ammattitutkinnon. Ja sitä kautta sit meillä on asiakkaista näistä pitkäaikaisista rikostaustaisista noussut henkilöitä, joita on palkattu meille ohjaajaksi. Ja semmoinen vertaistuki, joka on ikään kuin jo vähän niin kuin kouliintuneempaa ja riittävä etäisyys sitä omasta rikostaustasta, huumekäytöstä, ehkä 10 vuotta ja muuta. Niin se toimii. Ainakin se tuntuisi toimivan. Että on tietysti on aivan erinomaisia vertaistukiryhmiä, NA-ryhmiä, AA-ta, Krissillä on hienoa toimintaa niin kuin rikostaustasta osalta ja muuta. Meillä on vaan menty sillä tavalla pitemmälle, että meillä on sitten siihen rinnalle ympätty se, että meillä jokainen tulija tulee tämmöiseen tuen tarvekartoitukseen, jossa on se ehkä se kokemusasiantuntija ohjaa ja meidän sosiaalityöntekijä ja sairaanhoitaja mukana. Ja tämä lähimmäinen, jota autamme. Se on muuten mielenkiintoista. Ajattelen itsestäni, että kun aika harvoin tiedän, mitä itse haluan elämässäni ja mitä tarvitsen, niin mä mietin, että tuo tuen tarpeen kartoitus, niin kuin se on jo itsessään aika vaativa tehtävä. Mutta se on hyvä, että heiltä itseltään kysytään. Nyt Elina, saat vastata. Joo, eikö haluan kommentoida, kun tämä on tärkeä asia, että mä oon itse ottanut tämmöiseksi henkilökohtaiseksi projektiksi tämän puuhastelun kunnianpalauttamisen. Et suuri osa ihmisistä haluaa tulla yhteen puuhastelemaan asioita, eli niin kuin sitä yhteisöllisyyttä rakentamaan, mistä sitten syntyy sitä voimaantumista ja sitä, kun tämä, minkä sanoit tuossa äsken, niin, joka on tosi tärkeä tai niin kuin pysäyttävä sana, on tämä tarpeettomaksi kokeminen. Mm. Et meillä voi tässä yhteiskunnassa olla niin paljon ihmisiä, jotka kokevat olevansa tarpeettomia. Ja siitä on aika pitkä matka siihen palkkatyöhön, millä elättää itsensä. Ja siihen tarvii niin kuin monenlaisia vaiheita välille. Ja jotenkin ajattelen, että meidän pitäisi varmaan hahmottaakin, ja itse oikeastaan ymmärrän sen nyt, että meillä on hyvin erilaisia vertaisryhmiä, että osa voi olla tämmöisiä tavoitteellisia, joissa on niin kuin menetelmällisesti edetään ohjaajan kanssa yhdessä. Ja sitten on semmoisia, niin kuin meillä vaikka jossain Joensuun kansalaistalolla Kulman kundit, jotka on kokoontunut 10 vuotta, aika iso osa siitä on kuollut siitä porukasta, mutta sen tehtävä on, että he yrittää olla välillä selvin päin. Ja siinä sitten tehdään erilaisia asioita yhdessä, ja se on heille ihan todella merkittävä tämän tarpeet, tomuuden vähentämisen kokemus, joka heidän sosiaalista osallisuutta edistää. On joku, joka odottaa, niin, joka on kiinnostunut kyllä, siitä, että kyllä, tuleeko Kulman kundeihin tällä kertaa vai ei. Nyt paljon kysymyksiä. Nyt alkaa tulla yleisökysymyksiä tai kommentteja. Ei tarvitse aina kysyäkään. Ole hyvä. Kari Mattila, hyvää päivää. Ihan muutama keissiesimerkki vaan. Mä oon ollut maahanmuuttajien kotoutumiskoulutuksen äärellä. Mä oon ollut ammattiopiston rehtorina. Etelä-Savon elylle vetänyt yhden hankkeen, ja yksi asia, joka siellä nousi, jota vähän kierretään, mutta ei uskalleta sanoa ääneen, liittyy sosiaaliseen osallisuuteen, on sellainen kuin minäkuva. Me on tehty nyt muutamia kartoituksia, meillä on tutkimus menossa, jossa selvitetään minäkuvan merkitystä, ja kun siihen minäkuvaan päästään käsiksi, että millaisena minä näen itseni, niin se vaikutus on aika vahva, millä päästään eteenpäin. Etelä-Savossa meillä oli koulutuksen pituus oli 120 päivää, ja sillä päästiin jo pitkälle. Jos me oltaisiin saatu siihen jatkoa niin, että me oltaisiin voitu vetää 1,5 vuoden välein
interventio palata siihen, niin en tiedä mikä olisi ollut tulos. 27 henkeä koulutuksen jälkeen 21 oli työpaikka tai koulutuspaikka eteenpäin. Ihan kiva tulos. Mutta tämä minäkuva tuntuu olevan semmoinen iso asia, johon pitäisi päästä tarttumaan. Siihen on työkaluja olemassa, mutta nyt sitä niin kuin pelätään. Minussa pikku poliitikko, kunnallispoliitikko, ettei suinkaan niin kuin isoille taloille, niin miettii sitä, että miksi meillä ei julkishallinnossa ymmärretä sitä, niin kuin mä oon sanonut, että mä oon palkkani tienannut, mä oon yhden Pekan kollegan saanut nostettua 5 vuoden tuomiosta 2 lapsen isäksi ja kaidalle tielle. Ja ei mun tarvitse oikeastaan muuta tehdä yhteiskunnan kautta, se on jo niin kuin plussapuolella. Mutta miten me päästään tähän minäkuvan rakentamiseen, siihen pitäisi tarttua, sitten nämä muut tulee sen jälkeen mun mielestä. Kiitos. Joo. Nyt annetaan yllättää Juholle kommentointioikeus tähän. Tuolla on toi mikrofoni. Kiitos, kun otit tämän asian esille. Siis me ollaan tätä asunnottomien porukkaa, muutama sata heitä seurattu ja tätä tehty. Ja siellä on nyt, kun ajatellaan ensin, että heillä on oma asunto, eli asunto ensin. Ja sitten kun me ollaan mietitty, että miten se ihmisen resurssi muutetaan toimintakyvyksi, niin siellä näyttää olevan 2 asiaa, jotka menevät aivan ylitse kaiken muun. Ensimmäinen on identiteetin muutos. Eli jos ihminen määrittää itsensä huono-osaiseksi, hän käyttäytyy kuin huono-osainen ihminen. Mutta jos siihen voidaan vaikuttaa, että miten yksinäistä syrjäytyneistä sivussa olevasta, he ovat ennen kaikkea yksinäisiä, mutta niin sivussa olet niin kuin itsensä epäonnistuneeksi kutsuvat. Me ollaan kysytty heiltä, että vituttaako päivittäin. Vastaus on, että kyllä. Niin kun tämä saadaan muutettua, niin sillä on jo voimakas vaikutus siihen toimintakykyyn. Ja sen rinnalla toinen yhtä tärkeä asia on kohtaamisen laatu. Eli jos ihmisiä kohdataan 45 minuuttia ja sitten tulee seuraava ihminen ja sitten siellä on joku niin kuin hyvin eri asemassa oleva henkilö, siitä ei kerta kaikkiaan tule mitään. Et joskus kun juttelin näiden ihmisten kanssa, niin yksi asiakas sanoi, että psykiatrin täytyy olla terapian tarpeessa, jos ei se tajua, että kuinka valtava valtasuhde siinä on, kun toinen tienaa jonkun 6-7 tonnia kuussa ja hän on 450 eurolla kuukausi. Eli se, että se kohtaaminen on jollain tavalla niin kuin tasavertainen edes etäisellä tavalla. Ja tässä se ongelma on tämä äärimmäinen professionalisoituminen, joka johtaa sitten näitä eroja. Mutta kiitos, kun sain tätä. Joo, mä oon ihan samaa mieltä muuten oman kokemukseni kautta, että siis tämä tuntuu olevan, mitä minulle kentältä on kerrottu, niin tietysti kun siellä on monesti on tämmöistä yli monen sukupolven menevää syrjäytymistä. Että tietyllä tavalla siihen identiteettiin täytyy tehdä se interventio, koska se on niin kuin siirtynyt isoäidiltä äidille ja sitten taas äidiltä tyttärelle, ja se siirtyy siitä eteenpäin, jolle joku niin kuin kyseenalaista sitä. Että näinhän me muutkin ihmiset toimitaan, että eihän me osata niin kuin omaa identiteettiämme kyseenalaista, jos ei joku auta jeesaa meitä siinä. Hyvä ajatus. Paneelissa oli kommentti vielä. Joo, meillä on aivan hirveästi kysymyksiä. Kuka täällä määrää? Saadaanko me mennä 5 minuuttia yli? Suostutteko vähän myöhästyttämään teidän lounasta? Nälkä on kyllä. Ei ne halua. No niin, sieltä kysymys. Rova istuu nyt vain siellä. Ja nyt sitten otetaan sieltä joku kysymys sieltä takana, ole hyvä. 5 minuuttia, kyllä me nyt se vielä voidaan ottaa. Saila Hohtari ja Rauman kaupunki. Ja kuuluuko? Eli täällä puhutaan aika pitkällä kuitenkin tällä hetkellä niin aika huono-osaisesta väestöryhmästä. Ja itse kun tulen Raumalta, jolla on tosiaan rakennemuutosalue ja uskon, että täällä on muitakin siltä alueelta, niin haluan kuitenkin korostaa myös sitä, että ihmisiä niin periaatteessa huono-osaisuuden polulle putoaa hyvin erilaisista syistä. Ja meillä esimerkiksi Raumaseudulla tällä hetkellä lähtötilannehan oli meillä STX-näkökulmasta se, että sen 600 jäi työttömäksi. Ja eilisen tilaston perusteella siellä on sellainen 150 henkeä, mikä näyttäisi olemaan aika vahvasti myös terveydellisiä tekijöitä, päihdeongelmaa, sun muuta, mikä on niin kuin hyvin suuri mekanismi siihen, että vähän ajan päästä ollaan siinä. Ja itse tällä sosiaalipolitiikkona kyllä haluan korostaa myös sitä, että huomataan myös ne muut väestöryhmät, ettei puhuta siinä, että ollaan siellä korjavalla puolella, vaan esimerkiksi meillä nyt Raumalla on otettu, ihmeteltiin aluksi, että miksei STX-miehiä saatu liikkeelle
haettiin vähän sitä ajatusta valtakunnastakin ja todettiin, että me tarvitaan kokemusasiantuntija. Eli lähdettiin palkkaamaan vertaistuellinen kokemusasiantuntija hakemaan niitä miehiä, mitkä ovat nyt siellä kotona. Meillä oli se tilanne myös tällä hetkellä siellä, että siellä on huomattavan pitkä liuta niitä miehiä, kun ovat reilusti yli 50, mutta ovat huomattavan suuressa riskissä pudota todella niin kuin syvälle periaatteessa vielä niin kuin pitkäaikaistyöttömyydenkin tasolle. Eli, mutta kun otettiin mies, mikä STX-alaikoina on nauttinut heidän luottamustaan, niin äkkiä siellä oli 70 miestä jonossa. Mm. Eli nyt täytyy muistaa se, että sosiaalipolitiikan näkökulmasta tehdään myös etuajas jotain, eikä jälkikäteen. Mm. Tuo on muuten hyvä ajatus se, että kun kokemusasiantuntija valitaan, niin pitää olla myös hyvä vainu, ettei kuka tahansa kokemusasiantuntija sovi mihin tahansa porukkaa. Pitää olla semmoista pelisilmää, niin kuin muumimammalla. Nyt kauheasti niitä käsiä oli siellä, ole hyvä. Ja kenellä mulla on mikrofoni jossain muualla? Vai? Kaikki, joilla vielä puheenvuorohaluja, niin juu, sinne sitten. No niin, ole hyvä. No niin, mä oon Timo Kyntä ja mun puolueeni on toi KOKOA ry, eli koulutetut kokemusasiantuntijat. Se on hienoa, että tässä on mainittu nyt ihan viime aikoina äskeisessäkin puheenvuorosta palkkio ja palkataan kokemusasiantuntijoita. Se on nimittäin semmoinen asia, joka on hirveässä ristikäynnissä justiin nyt. Se on kiva, kun siellä paneelissa tuuletettiin kauheasti tämän vertaisuuden puolesta. Sitten mullakaan ei ole yhtään mitään sitä vastaan, mutta se, että tämmöinen, kuten esimerkiksi minä, joka on sen lisäksi vielä päihdetyön ammattitutkinnon ja lähihoitaja, mutta kuitenkin ponnistaa sieltä kokemustaustalta, niin tämmöisten ihmisten asema, palkkaus ja arvostus on hyvin erilaisessa asemassa riippuen siitä, missä päin Suomea liikutaan. Jossain päin me ollaan ihan tuntemattomia ja outoja. Ja sitten täällä jo aikaisemmin puhuttiin tästä, Juho puhui siitä ikään kuin semmoista epäluottamuksesta ja varmasti esimerkiksi vankilakundeilla on hirvittävä epäluottamus näitä instituutioita ja byrokratiaa kohtaan, mutta meillä kokemuslaisilla on yksi semmoinen ongelma, jos 10 vuotta sitten kokemuslaisuus oli aika lailla outo asia, nyt se ongelma on sen arvostuksen ja jonkinnäköisen aseman löytäminen, joka tulee esiin myös palkkioissa, että siitä pitäisi, ja myös koulutuksessa, että se olisi yksi sellainen asia, mistä pitäisi rajankäyntiä pitää, että saadaan tälle kauheasti mainostetulle kokemuksen äänelle joku asema. Hyvä, kiitos. Mä vielä anteeksi joudun teitä vähän tälle hoputtamaan, mutta jotta teidän lounaanne ei jäähdy, niin vielä muutama kysymys, lyhyt ja ytimekäs kommentti. Joo, kiitos. Mä oon Milla Ilonen tuolta ASPA-säätiöstä, on siellä suunnittelijana. Ja mielestäni tämä minäkuvan esiin nostaminen oli tosi tärkeä asia. Meillä on ASPAssa työllisyyshankkeita ja muutamissakin tällaisissa avoimissa yleisötilaisuuksissa. He ovat tarjonneet tilaisuuden, jossa pitkään työttömänä olleet, oikeastaan koko elämänsä työttömänä olleet, ihmiset voivat ottaa itsestään valokuvan pätevänä, koulutettuna työnhakijana. Se on vahva viesti siitä, että mut otetaan vakavasti. Mä voin jonain päivänä mun elämässä työllistyä. Toinen asia, mä toivoisin, että tämä vertaisuus jalostettaisiin osaksi palveluiden kehittämistä, ei pelkästään vertaisryhmiksi. Ja yksi hyvä esimerkki on vaikka vertaisarviointi ASPA-säätiön menetelmä asumisen palveluiden laadun kehittämiseen. Selvästi kiitos. Aistittavissa joka tapauksessa tätä henkeä nyt täällä, että siis nyt pitää vaan uskaltaa ja mennä sinne oikeasti ihmisten pariin, ihan niiden yksinkertaisten konkreettisten asioiden piiriin. Ole hyvä. Christian Wilkman, PIEDRY:n toiminnanjohtaja, ja sellainen kysymys ehkä tutkijoille, että mikä kommentti olisi tähän Juho Saaren asumismenojen kasvun Suomessa ja eläkeläisten lisääntymisen määrää, että onko meillä tulossa uusi riskiryhmä, joka putoaa ihan aivan uudesta luokasta, ihan normaaleja ihmisiä, jotka ikääntyy 70 mittariin, eläkeindeksejä ei koroteta, mutta asumismenot nousee tuota vauhtia. Lyhyt kommentti, kumpi teistä? Vastakaa molemmat yhdellä, yksi sinulle yksi lause ja hälle toinen. Okei, anna tulla, mieti tarkkaan. Siis toisin tähän semmoisen ajatuksen, vaan oikeastaan, että me ollaan totuttu ehkä elämään tämmöisessä
niin sanotussa ikäeriytyneessä yhteiskunnassa, että meillä on nuoruus, jolloin opitaan ikään kuin työelämän taidot, sitten meillä on työelämä, me tehdään se tinki yhteiskunnalle ja sitten me päästään ansaittuja eläkepäiviä viettämään. Ja tämä on vanha käsitys ihmiselosta, mutta sitten on esitetty jo 90-luvulta ikäintegroituneen yhteiskunnan näkemys, jossa nämä kaikki kolme palikkaa pistetään rinnakkain. Eli meillä on koko ajan elämäntilanteen mukaan mahdollisuus sitten olisi olla joko vapaa-ajassa, työssä tai koulutuksessa. Ja tämä avaisi myöskin ikäihmisille mahdollisuuden osallistua joko työelämään tai muuhun hyödylliseen. Että ei tarvitse niin kuin... Tuossa kyllä oli jo piste. Aika monta mutta sanaa ja silleen no niin, pääsit, mutta nyt aika se oli. Aika pitkä lause. Eläkeindeksin jäädyttämisen lisäksi ongelmaksi on tulossa se, että pitkäaikaistyöttömyys syöttää pienituloisia eläkeläisiä, joilla ei ole ansioeläkettä ollenkaan. Sitten asumiskustannukset on tietysti vielä asia erikseen, jossa, jos nyt viittaan siihen arkkipiispan työryhmään, niin yksi ongelma oli kyllä se, että siinäkin lähdettiin siitä, että kaikki pakkautuu tänne etelään. Pitäisi tehdä toimenpiteitä, joilla sieltä Landepöndeltä ei kaikkien tarvitsisi tulla tänne stadiin. Kyllä. Pysy vaikka siellä Joensuussa, tai Kontiolahdella, Elina pysyy tietenkin. Mä otan enää nyt diktaattorina yhden kysymyksen, ole hyvä, ja sitten me lähdetään syömään. Joo, kiitos. Mulla ei oikeastaan kysymystä, vaan kommenttia. Mä oon Hanna Heglund Voikukkia -verkostohankkeesta, eli huostaanoton jälkeenkin vanhemmuus voi kukkia. Ja tuolla kysyttiin niitä hyviä kokemuksia sekä vertaisryhmistä että kokemusasiantuntijuudesta. Mä koitan tiivistää tosi lyhyen. Eli vertaistukiryhmä huostaanotettujen ja sijoitettujen lasten vanhemmille, jota vetää ammattilainen, se on strukturoitu. Tästä saatu palautetta, hyvää palautetta, että siellä on joku, joka on vastuussa siitä, että se keskustelu etenee. Mutta täysin ratkaiseva tekijä siinä, että miten me saadaan levitettyä tätä mallia, on ollut se, että me ollaan saatu niistä ryhmänkäyneistä vanhemmista innostuneita kouluttautumaan itseohjaajiksi. Siellä on vertaisohjaaja mukana. Et kun vanhempi, joka on jo lyttyyn lyöty ja mahdollisesti viranomaisvastainen, niin ottaa yhteyttä johonkin oikeasti vertaiseen, joka kertoo omalla kokemuksen äänellä, mistä tässä on kysymys. Se on ihan ratkaiseva tekijä siinä, että tuleeko hän mukaan. Tästä me otettiin hankkeessa opiksemme ja perustettiin kaksi tämmöistä vanhempainraatia ja ajateltiin, että nämä aktiiviset vanhemmat kommentoi meidän työskentelyä, mutta eihän he kommentoi meidän työskentelyä, kun on paljon parempia ammattilaisia siinä omassa asiassaan. He on tehnyt meille erittäin hyvää työtä. He on semmoinen idealinko, että sieltä vaan niin kuin helmet vaan noukitaan seasta ja tähän kannustaisin kaikkia. Nyt me ollaan siinä tilanteessa tämän kuun alusta. Meidän hankkeessa on ensimmäinen kokemusasiantuntija aloittanut palkattuna työntekijänä. Seuraavaksi jatkossa toivotaan, että seuraava hanke menee kokemusasiantuntijavetoisesti, että siellä on yksi ammattilainen sit pyörittämässä tätä byrokratiaa. Et tästä kerromme mielellään lisää. Hyvä, kiitos. Ja tähän loppuun tämmöinen nimetön lähde heitti minulle tämän provokatiivisen ajatuksen, testaan sen teillä. Käsi sydämelle kaikki paneelissa ja katsomossa, kuinka moni yhtyy seuraavaan väitteeseen. Moni hyvää tarkoittava hanke on jäänyt kaikista hyvistä tarkoituksista huolimatta aivan liian suuressa määrin selvitysten ja akateemisen puuhastelun tasolle. Joo, kyllä. Kyllä. Varaa petrata. Mutta aika moni ei ole sitä mieltä, ja se on itse asiassa hyvä, koska se kertoo siitä, että te olette tehneet asiat toisin. Näin se on ymmärrettävä. Nyt hei, lähdetään lounaalle.